Se on hyvä jatko ja pallo on maalissa. Pallo on maalissa. Peli on 1-0. FC Lahti siirtyy johtoon maalin tekijänä. Jasse Tuominen numero 14. Jälleen pitkää keskitystä tällä kertaa Jasse Tuomisen, Karl-Juhan Eriksson kaukana maalista. Jasse Tuominen ottaa hänen yleensä. Nyt on maali tyhjälle, tekee Tuominen. Pistää pallon maaliin! Olipahan varsinainen taidon näyte kyllä 20-vuotiaalta Jasse Tuomiselta. Ja sitten lahtelaisten hyvä karvaus ja prässi, ja siitä tulee ja tulee hyvä vetopaikka, ja siihen se menee, ja siihen se menee, ja numerolla 14 se on Jasse Tuominen, kauden kolmas osuma. Soloviemme painaa oikealta sisään, etsii syöttöpaikkaa. Mies on jo syötänyt pari kolme osumaa tällä kaudella. Ja jälleen oikein hyvän paikan! Ja sitten mennään pilkulle! Sitten Jasse vauhtiin ja näin Tuominen esittää! Jasse vauhtiin! Yhdeksän järjestettyihin EM-lopputurnaukseen, kun nyt tulee keskitys boksiin. Ensimmäisen nousee! Jasse Tuominen nousee korkeammalle! Se on Tuomiselle jo kauden kuudes osuma. Erinomaista kautta pelaa tämä 20-vuotias lahtelaisen futiskoulun kasvatti. Rafaela. Nyt on paljon lailla tilaa Hassan. Se sai oikeastaan ensimmäistä kertaa tänään ylöspäin. Se sai, ei pääse syöttämään siitä heti. Jättänyt toisen kerran tässä ottelussa. Tunanvoiman osuu sitä laajaa ja Jasse Tuominen rankaisee. 27. maali. Lahti siirtyy 0-2 johtoon. Nyt Hostikka ohittaa, siellä olla tuukana, nousee, kääntää! Jasse Tuominen ja sinne he lähtää lahtelaisten avausosuma maalintekijänä Jasse Tuominen! Ja tältä mieheltä jos joltain sitä osumaa on odotettu, kyllä tässä monta peliä menikin ennen kuin se 8. maali syntyy, mutta siinä se syntyy! 1-0 johdossa on vieras joukkue. Tuominen ohittaa sinne Reksepin ja sitten nurin ja pilkulle mennään, kyllä vain! Lahti kahden maalin johtoon, mitä tekee Jasse Tuominen? Pistää pallon alanurkkaan ja Lahti 0-2 johtoon! Tuominen viimeistelee kauden 9. maalissa, lähestyy tuota 10. maalin rajapyykkiä. Tuominen lähtee haastamaan. Tuominen tulee ja aukoo takakulmaan! Jasse Tuominen kauden 10. maali.